Moi kaikki, Sanalexx täällä tervetuloa Minecraft YouTube-videossa. Tällä jaksolla mä ajattelin ihan kaikki noin kaksi viimeistä puulajia. Sitten mulla olisi ihan kaikki. Ja ne puulajit löytyy Netheristä. Ja sitten mä saisin idean tehdä tommosen conduitin tonne meren alle. Että siellä niinku vois hengittää. Että mennään nyt nopeen Netheriin. Noin. Sitten mennään etsiin noin kaksi puulajia. Muistaakseni kun täällä oli tää Bastion, niin täällä päin oli tää. Joten täältä voin ottaa tän yhden puulajin. Näin. Laitetaan tää inviin. Ja täälläkin päin taas ollut, kun mä kerran täältä päin aloin etsiä Bastionia. Joten mainitaanpas tästä. Tämmönen ja kaksi tämmöstä. Ja hetki. No niin, nyt mennään takas portaalille, joka on tuolla. Ja sitten mennään Overworldiin tästä. Tälleen. Oho, tää vähän lagaa. Nää chunkit vähän lagas, mut mä olin vielä tehnyt tähän kaksi anvilia. Mutta pienpäs lasuriittiin, jotta mä mainosin samalla kun otin ne anvilit. Mainosin rauta-anvileihin. Niin sitten nyt laitetaan tää täyteen. Hetki pian. No niin, laitetaan nää tähän tälleen. Oho, mä taisin pysäyttää, mä muistan nyt missä kohtaa mä pysäytin. Joo, tässä on tää. Lapsit näyttääkin, jos mä pysäytin ennen tota hetkeä ja sitten vaikka mä hetki pian. Mitäs se olikaan, niin mun piti kerää se yksi simpukakuori, koska mulla on jo 7, joten mennään vähän hakemaan. Mennään tuolle lähimerelle. No nyt päästin tänne merelle. Ja kun hankitaan se yksi simpukan kuori täällä, kun näillä hukkuneilla aina joskus on simpukan kuori kädessä, niin sitten ne droppaa sen simpukan kuoren. Ja toivotaan, että täältä löytyy hukkuneita, joilla on simpukan kuori. Ja sit mä saisin yhden semmosen simpukan kuoren. Sillä mä saisin, mikäs se olikaan ton conduitin tehtyä. Mutta nähdään kohta, kun mä oon saanut sen. Nyt löytyy tuolla simpukan kuori tää. Ja se droppas. Nyt päästään nopeasti kotiin. Ei siinä kestänyt kauaa. Joten ei kun kotiin ja päin tästä. Oho, tuollakin 2 skeletonia. En olekaan nähnyt tuolla mitään skeletoneja, mutta mennäänpäs tästä kotiin. No niin, nyt päästään kotiin ja sitten mennään alas tekemään se conduit. Tästä otetaan nää ja tää. Sitten tää johdin. Se on suomeksi johdin ja englanniksi conduit.
Okei. Sitten mennään tekemään näistä se konduitti sinne merelle. No nyt ollaan merellä. Ja ehkä turhan myös skippaan nämä kohdat. Mutta ei silloin väliin, mennäpäs tekee semmonen. Vaikkapa tähän vois. Eli YKK. Nevi. Mä en muista ihan kunnolla miten se tehtiin. YKK. Nevi. YKK. Nevi. Ja tästä. Aha. Tälleen. Ja toivotaan sitä toimii pelkällä tälleen. Oho, mä huku. Joten otetaan happea. No mennään takas. Ja ei toimi. Ei kun toimii. Mutta jos voisi ehkä tehdä vähän hienompi. Tälleen. Eli lisäämällä näet tänne. Tälleen. Ja nyt on hieno. Ja tänne taas. Juu, tää taas jorottaa. Ai no, nyt mä näen tänne veden olla hyvin. Ja sitten laitetaan nää tähän ihan hyvin vuoksi. Tää näyttää ihan hienolle tässä. Joten sitten vaikka mitä sitten voisi tehdä? Lennetäänpäs tästä vaikka nopeasti kotiin. Niin joo, mä korjasin vielä tämänkin tilaajan lukun. Nyt mulla on 402 tilaajaa. No niin, mihinpä jäänkään niin, että mulla on nyt 402 tilaajaa. Kiitos kaikille, jotka on tilannut. Ja vielä nyt, voi vitsi, mun kissa maukuu. No niin, nyt mä saan sen hiljaiseksi. Ja sitten tämä video voisi olla tässä. Muistakaa tykätä, tilata ja sano hyvä kommentti tonne, niin pääsette tuolla olevan taululle. Ja joo, nähdään seuraavassa videossa. Heippa!